Teille kaikille sinne. Ja tämä on meikäläisen toinen videoblogi tässä vaiheessa. Meinasin tuossa eilen tehdä yhden blogin, mutta sitten oli jotenkin niin semmoinen olo, että ei hirveästi kyllä jaksanut. Että koulupäivä venähti eilen tuohon 4 asti, että meillä oli avointen ovien päivät tuolla ammattikoulussa ja sen myötä niin koulupäivämme venähti ainakin tunnin verran. Että olisihan siinäkin vaiheessa voinut vaikka jonkinlaisen videonkin kanssa tehdä, kun meikäläinen koulusta pääsi. Että tosi mulla ei ollut kyllä kameraa mukana, joten siinä määrin en kyllä jaksanut ollenkaan. Mutta onhan minulla periaatteessa tämmönen puhelinkin, mutta en minä kyllä tällä kyllä ajattelisi kuvata. Että helpompi se on kyllä tällä tavalla kuvata. Mutta joo. Tämä päivä oli taas sitten vähän pikkasen helpohko, tai nyt sellainen, no kaikki päivät on periaatteessa helppoja, eli tuli tossa aika monta pipareita nyt tehtyä, joulupipareita, jotkut siellä varmaan jo tirskuttelee, no en tiedä, ihmettelen varmaan nekellä vähän pikkasen huono huumori tai jotain tyyli sen kaltaistakin, että jotain ainakin tuhannen kappaleita niitä tuli tehtyä ja huomenna sama ruljanssi jatkuu sitten jälleen kerran. Tämä on just tätä joulu niin kuin tällaista ihanaa aikaa, kun pääset tekemään kaiken maailman jouluherkkua ja ennen kaikkea pipareita, joka nyt ei tunnu missään vaiheessa loppuvan. Mutta itepä olen alani valinnut. Käydään tässä vaiheessa vähän pienellä kävelylläkin, että kävin tuossa kaupassakin, niin ostin tämmöistä legendaarista muumilimua, mikä nyt on lapsuudesta asti säilynyt edelleenkin kauppojen hyllyllä, mikä on periaatteessa hyvä juttu. Sääli vaan, että näitä ei myydä enää semmoisissa lasipulloissa, että ne olisi kyllä aika, sanoisiko, nostalgisia semmoisia ysärimallin muotoisia, joten kyllähän semmonenkin kelepaisikin, että nyt ollaan vähän pimeässä huoneessa ja katsotaan saattaisiko meidän kissa kuvaa, että siinä on meidän manteli. Niin. Sillä on tommonen kaulakoppa nyt on, koska sehän leikattiin tuossa viime viikon tiistaina ja nyt tuossa ensi viikolla se käydään sitten, ei ensi viikolla, kun huomenna käydään digitottamassa sitten pois. No minä nyt esittelen tässä tätä meidän säälittävää kämppää. Tämä on kyllä niin, sanottaisiko, ei kyllä kovin hyvässä kunnossa, että täällä on, jotenkin tuntuu, että täällä olisi hometta. Semmoisia epäilyksiä on. Haluaisin vaan näyttää, että mitä tuli tuosta kirjastosta lainattua. Nimittäin, kun meikäläinen on tämä suuri, en nyt mikään zombie-fani, mutta The Walking Deadin fani, joten mä seuraan TV-sarjaa tosi innokkaasti, niin kirjastosta tuli lainattua sitten tämmönen The Walking Deadin 4. kirja, eli 4. tämmönen suomennettu kirja tästä huippuhyvästä sarjasta, joten tätä varmaan tulee luettua ehkä, no en tiedä tuleeko viikonloppuna luettua, koska isoveli on tulossa käymään nyt täällä Kuopiossa ja käydään lauantaina kahtomassa Hobbitin Smaugin autioittava maa-elokuva. Koska no viime vuonnakin käytti katsomassa silloin puolison kanssa tuo Hobbitti, se odottamaton matka, niin tykästyi siihen elokuvasarjaan, siihen elokuvaan niin tosi paljon, että kyllä se kakkonenkin käytävä kahtomassa, että vaikka moni ei ole kyllä kehunut sitä niin hyväksi. Pistetään nyt toi kirja vaikka tuohon ja siisti takakansikin kaikki lisäksi. Pistetään tuo viivakoodi ehkä piiloon, niin se ei näy siinä. Mutta tämä on kyllä tosiaankin, sanottaisiko hyvä sarjakuva. Minä olen lukenut kaikki nämä 3 kirjaa tällä hetkellä. Tai hetken, mä en tiedä, olenko 3 lukenut. Mä en tiedä, no netistä olen ehkä saattanut lukea niitä pieniä, niitä jaksoja, mitä niin kuin Amerikassa julkaistu, semmoisissa niin todella ohuessa lehtiöissä, vähän niin kuin Akuankka-lehdissä. Pistetään tämä vaikka tuonne sitten odottamaan ja otetaan pullo mukaan ihan varmuuden vuoksi. Niin. Että ei siinä mitään tässä sen kummosempaa ole. Pieniä asioita totta kai minulla tässä nyt on juolattanut aika lailla mieleen, koska mä nimittäin kävin tuossa kaupassa ja siellä oli 2 semmoista olisiko nyt suunnilleen jotain 10-vuotiaita pikkupoikia, niin
ne saavat jonkinlaisen semmoisen ihme älyväläyksen, että nehän yritti siellä Salen kaupassa pelata rahapeliä tyyliin semmoista, mutta se tietenkään ei sitten mennyt periaatteessa ne läpi ollenkaan, että sitä mä oon että niitä ei pystytty pelaamaan, mutta jossakin paikassa mä olen kyllä nähnyt myös se, että on jotkut sellaiset selkeästi alle 18-vuotiaat, jotka käyvät pelaamassa niitä rahapelejä, niin ei niillä tulla periaatteessa sanomaan mitään, että vaikka periaatteessa myyjä katsoisi aika lailla. Ja semmoista niin kuin minullakin tuli myös mieleen se, että silloin kun minä olin periaatteessa alaikäinen ja saattiin pelata niitä rahapelejä ilman, että kuka tuli sanomaan. Että en lähde sanomaan sitä, että tämä uusi säädöntö jollakin lailla mua ärsyttäisi. Että sen minä haluaisin vaan niin kuin periaatteessa tiedä teidän mielipiteitä siitä, että minkä juuri takia rahapelit on nykyään kielletty alle 18-vuotiaalta. Että onko se just lähinnä vaan siitäkin, että koska uhkapeli tai semmoinen pelihimo saattaa jäädä jollakin lailla niin kuin päähän, että sulla tulee vaan mieleen vaan pelata koko ajan vaan lisää ja lisää, että sä syötät niitä kolikoita sinne masiinaan ja elät siinä toivossa, että sä saisit 2 € muutettua sillä lailla, että sä saisit vaikka 50 tai sen pääpotti, mikä nyt, onko se nyt yli 100 se? Meikäläinen joskus on aikoinaan pelannut niitä pelejä ja en mä kyllä hirveästi voittanut niistä mitään, että harvoin kyllä ylipäätänsä minä voitan jotain, että mutta sitten kun vähän niin kuin semmoinen vähän spurkun näköinen kaveri, mikä haisee viinalta ja muutenkin näyttääkin vähän siltäkin, että kalja maistuu, niin se voittaa jostain syystä aika helposti sitä rahaa, joten mä vähän mietin kanssa siinä se, että arpoako se kone jollakin lailla, että okei, siinä nyt on tämmöinen spurku on nyt pelaamassa, niin että annetaan sille vaikka 80. Mä muistan, minä olin puolison kanssa silloin aikoinaan tuolla R-kioskilla, silloin kun täällä Saarijärvellä oli sellainen, niin käyttiin siellä ja yksi kaveri vaan pelasi siellä rahapeliä, niin voitti 80, niin eikö se saman tien lähtenyt sinne läheiseen lähiöpubiin siihen mutteripaariin, että se oli nimittäin aika huvittava tilanne, että kyllä me molemmat siinä pyriteltiin päätä, että itse asiassa mekin ottais, että jos me oltais vaikka sen 80 voitettu, niin mehän ottais varmaan ainakin 2 viikon ruuat, jos sillä saatu ostettua, ja saman tien vaikka pakastimienkin laittaa niitä. Että sen on ollut niin kuin tietää teidän mielipiteitä siitä, että onko se teidän että mikä niin kuin hyöty periaatteessa on siitä, että kun rahapelit on nykyään kielletty alle 18-vuotiaita ja onko teillä ja sitten löytääkö ketään niistä sitten haittaa, että mikä siinä on se hyvä puoli, että just niin kuin se huono puoli, että minkä takia se ei ole niin kuin oikein, että alle 18-vuotiaat eivät saa pelata rahapelejä ja tässä vaiheessa kyllä minä kannan niin kuin enemmän oikeutta siihen, että minä enemmän kannatan just niin kuin tätäkin, että rahapelit on kielletty alle 12-vuotiaita, koska se on just tuo asia, minkä minä mainitsin, eli tämä tyyli, että jos sä pelaat kerran sitä ja sulla tulee aina himo vaan voittaa tai laittaa lisää vaan rahaa ja sen jälkeen sä oot vaikka kaikki viikkorahat jo hukannut ja se saattaa jäädä aika pitkäksikin aikaa, että sä tyyli vaikka jos olet vanhemmilta saanut 10 €, niin sä hukutat ne kaiken saman tien siihen sitten masiinaan, niin siinä yleensä saattaa käydä köpelösti ja saattaa niitä, ja onhan niitä ollutkin jäätä juttuja siitäkin, että jos joku on pelannut tyyliin rahapeliä ja sitten sä oot pistänyt tyyliin todella paljon rahaa siihen sitten ja sä oot voittanut ja sulle jää vaan koko ajan vaan periaatteessa semmoinen himo päälle tai semmoinen putki, että sun on pakko voittaa isompikin summa ja sitten siinä lopuksi saattaakin käydä niin, että sä et voitakaan ollenkaan mitään, että sä oot vaikka tyyli vaikka 10 € sinne pistänyt ja se kaikki 10 € menee hukkaan ja jolla oli sitä ainakin jo yhden isovuolisen ruoankin sillä saanut jo tehtyä. No tämmönen aihe tuli mulla nyt tässä vaiheessa mieleen kanssa se, että no niille pikkupoille voisi kyllä sanoa kuitenkin terveiset, että ei kannattaisi kyllä yrittää missään muuallakaan paikassa, että jos haluatte säilyttää viikkorahanne ja tulla joku päivä rikkaaksi, niin että pysykää ainakin erossa nyt niistä koneista, koska ne on arpapelejä, että vähän niin kuin lottoa. En minä ole kyllä lotossa voittanut yhtään mitään, että Kenossa tuli kerran 7 oikein ja totta kai kirosin kanssa sitäkin, että miksei tämä vaikka voinut tulla lotossa, niin olisi varmaan meikäläisenkin kamera ollut vähän pikkusen paljon parempi.
Mutta ei tässä mulla mitään tämmöstä, että tuli tuossa vielä lahjojakin paketoitua nyt parisen kappaletta ja nyt pitää pitää tota kissakin silmällä, kun se on nytkin niin semmonen levottomalla tuulella, että nuolee tuolla nyt itseä ja zoomataan vähän näkyykö se mitä. Tää on vähän huono laatu tässä kamerassa. Mutta joo, ei tässä mitään mulla muuta. Blogaillaan sitten jossain määrin sitten uudestaan. Katsotaan, teinkö vielä huomenna blogia. Se nyt aika näyttää, että tässä ei ole enää kuin vajaa 2 viikkoa enää tohon jouluaattoon, niin olen silloin huittisen lähdössä, joten sieltäkin saattaa jonkinlaista blogia tulla. Ja ehkä mahdollisesti myöskin uuden vuoden aaton jaksokin ja rakettiostuksen blogi, että niitä ehkä saattaa tulla, mutta eipä tässä mulla se kummosempia. Minä nautin muumilimppaa ja no okei, nyt mulla oli se karkkipäivä perjantaisin, mutta mä päätin sen pitää nyt tänään torstaina. Että ei tässä mulla mitään muuta, että vietetään, että olkaa ihmisiksi, totut kurkki jo ikkunan Meillä kyllä se on koko ajan tuossa oven pielessä seissyt. Mutta ei mitään muuta, että toistanko minä nyt liikaa, että ei tässä mitään muuta, että nähdään taas sitten ensi kerralla. Se olisi niin kuin moi.